Oppitunti 1. Taiteen inspiraatio. Hienoa! Voimme myös etsiä uusia taidekirjoja tai lehtiä inspiraation saamiseksi. Kyllä. Rakastan uusien taiteilijoiden ja tekniikoiden löytämistä taitojeni laajentamiseksi. Täsmälleen. Aina löytyy tuoreita ideoita, jotka voivat herättää luovuutta. Olen samaa mieltä. Joskus saan inspiraatiota odottamattomista paikoista. Minä myös. Oletko nähnyt mielenkiintoisia näyttelyitä viime aikoina? Vierailin viime viikolla paikallisessa galleriassa, jossa esiteltiin nousevia taiteilijoita. Se kuulostaa fantastiselta. On aina jännittävää nähdä uusia kykyjä. Kyllä. Mielestäni paikallisten taiteilijoiden tukeminen on yhteisölle erittäin tärkeää. Täysin. Tehdään luettelo paikoista, joita kannattaa tutkia inspiraation saamiseksi. Oppitunti 2. Yhteisöpalvelu. Muut tavat olla hyvä kansalainen edellyttävät usein enemmän työtä. Kyllä, olen samaa mieltä. Jotkut ihmiset palvelevat yhteisöään tekemällä vapaaehtoistyötä. Täsmälleen. Olipa kyse ruokapankeista tai turvakodista, jokainen pieni osa auttaa. Ehdottomasti. On palkitsevaa antaa takaisin ja vaikuttaa. Mielestäni myös paikkakunnan siivoustapahtumiin osallistuminen on arvokasta. Se on hieno idea. Se kokoaa ihmisiä yhteen yhteisen asian puolesta. Kyllä. Lisäksi se auttaa edistämään yhteisöön kuulumisen tunnetta. Haluaisin järjestää vapaaehtoispäivän meille ja ystävillemme. Se kuulostaa täydelliseltä. Tehdään siitä. Oppitunti 3. Lyhyet matkat. Jotkut ihmiset pitävät lyhyistä matkoista viikonloppumatkoina. Kyllä, ne voivat olla virkistäviä ilman pitkän matkan aiheuttamaa stressiä. Täsmälleen. Lisäksi voit tutustua paikallisiin nähtävyyksiin ilman paljon suunnittelua. Se on totta. Lyhyet matkat helpottavat spontaaneista seikkailuista nauttimista. Ja joskus busseja ja autoja käytetään hyvin pitkille matkoille. Kyllä. Ne voivat olla mukavia myös pitkien matkojen matkoille. Haluatko mieluummin maantiematkoja vai lentämistä pidemmillä matkoilla? Nautin retkistä, ne mahdollistavat enemmän joustavuutta ja tutkimista. Olen samaa mieltä. Lisäksi matka voi olla yhtä nautinnollinen kuin määränpää. Oppitunti 4. Ulkoilusuunnitelmat. Toivottavasti se pysyy näin, sää on täydellinen tänään. Minä myös. Minulla on ulkoilusuunnitelmia ja haluan nauttia siitä täysin. Se kuulostaa hienolta. Mitä sinulla on mielessä? Ajattelin lähteä vaellukselle läheisille kukkuloille. Kuulostaa ihanalta idealta. Rakastan luonnossa olemista. Kyllä. Raitis ilma ja kauniit näkymät ovat niin virkistäviä. Pakkataan välipaloja ja tehdään siitä päivä. Täysin. Piknik olisi mukava lisäretkelle. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan ja nauttimaan upeasta ulkoilmasta. Oppitunti 5. Teknologian vaikutus yritysviestintään. Teknologia on muuttanut dramaattisesti yritysten sisäistä ja ulkoista viestintää.
Ehdottomasti digitaaliset työkalut ovat tehneet viestinnästä nopeampaa ja tehokkaampaa. Esimerkiksi pikaviestintäalustat helpottavat reaaliaikaista yhteistyötä tiimien välillä. Kyllä, tämä välittömyys auttaa ratkaisemaan ongelmat nopeasti ja tehokkaasti. Lisäksi videoneuvottelu mahdollistaa kasvokkain tapahtuvan vuorovaikutuksen jopa etänä. Se on totta, se parantaa yhteyttä ja ryhmätyötä fyysisestä etäisyydestä riippumatta. Lisäksi projektinhallintaohjelmiston käyttö pitää kaikki tehtävien parissa. Selkeä viestintä projektin edistymisestä edistää vastuullisuutta. Viime kädessä teknologian ottaminen käyttöön viestinnässä voi parantaa tuottavuutta. Oppitunti 6. Parannusvaihtoehdot. Henkilökohtaiseen kehitykseen ja kasvuun on monia vaihtoehtoja. Kyllä, ehdottomasti. On tärkeää jatkaa oppimista ja kehittymistä. Okei, pidän sen mielessä. Onko jotain muuta, mitä minun pitäisi harkita? Mielestäni verkostoituminen on myös ratkaisevan tärkeää uusien mahdollisuuksien avaamiseksi. Se on hieno pointti. Yhteyksien rakentaminen voi johtaa jännittäviin näkymiin. Täysin. Alallasi tekeminen muiden kanssa voi tarjota arvokkaita oivalluksia. Aion osallistua useampaan verkostoitumistapahtumaan tänä vuonna. Kuulostaa upealta suunnitelmalta. Tuetaan toisiamme tavoitteissamme. Olen samaa mieltä. Yhdessä voimme saavuttaa merkityksellistä edistystä. Oppitunti 7. Kulinaariset seikkailut. Ruuat, joita kokeilimme, olivat uskomattomia. Maut olivat niin eloisia. Olen samaa mieltä. Oliko ruoanlaittokokemuksesi aikana haasteita? Kyllä, ajoitus oli hankala, varsinkin kun oli niin monia ruokia valmistettavana. Voin kuvitella. Useiden reseptien hallinta voi olla hieman ylivoimaista. Täsmälleen. Mutta hyvin valmistetun aterian tyytyväisyys tekee siitä sen arvoisen. Täysin. Rakastan saavutuksen tunnetta, kun olen valmistanut jotain herkullista. Minä myös. On palkitsevaa jakaa nuo ateriat ystävien ja perheen kanssa. Ehdottomasti. Suunnitellaan ruoanlaittoilta, jossa kokeillaan yhdessä uusia reseptejä. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Olen innoissani siitä, että saan olla luova keittiössä. Oppitunti 8. Lyhyet ja pitkät matkat. Nautin lyhyistä matkoista, mutta joskus busseja ja autoja käytetään hyvin pitkillä matkoilla. Se on totta. Lyhyet matkat voivat olla virkistäviä ja helppoja suunnitella. Täsmälleen. Niiden avulla voit tutustua uusiin paikkoihin ilman liiallista sitoutumista. Mutta pitkät matkat voivat olla myös seikkailu sinänsä. Täysin. Rakastan uuteen kaupunkiin matkustamisen jännitystä. Minä myös. On hauskaa kokea erilaisia kulttuureja matkan varrella. Oletko tehnyt viime aikoina ikimuistoisia pitkiä matkoja? Kyllä, matkustin ympäri maata autolla, ja se oli uskomatonta. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Retket voivat luoda pysyviä muistoja. Oppitunti 9. Ulkoilusuunnitelmat. Toivottavasti se pysyy näin. Sää on täydellinen ulkoiluun. Minä myös.
Minulla on suunnitelmia ulkoilulle tälle viikonlopulle. Se kuulostaa hienolta. Mitä sinulla on mielessä? Ajattelen lähteä patikoimaan läheisille vuorille. Se on upea idea. Näkymien täytyy olla upeat siellä. Täysin. Tykkään olla luonnon ja raikkaan ilman ympäröimänä. Olen samaa mieltä. Se on loistava tapa latautua ja nauttia liikunnasta. Kyllä. Lisäksi piknik huipulla olisi mahtava. Olen mukana. Valmistetaan välipaloja ja tehdään päivästä hauska. Oppitunti 10. Lisäasetukset. Okei, pidän sen mielessäni tulevaa projektiani varten. Onko jotain muuta, mitä minun pitäisi harkita? Kyllä, aikajanani tarkistaminen ja selkeiden tavoitteiden asettaminen auttaa. Se on fiksu lähestymistapa. Suunnitelmat todella muuttaa. Täsmälleen. Se pitää minut järjestyksessä ja keskittyy prioriteetteihin. Mielestäni on myös tärkeää kerätä palautetta muilta. Kyllä. Panos eri näkökulmista voi parantaa lopputulosta. Täysin. Yhteistyö johtaa usein parempiin tuloksiin. Otan varmasti yhteyttä tiimiini saadakseni heidän näkemyksiään. Oppitunti 11. Hyömönisoidut näkökulmat. Hyömönisoitu, historiallinen ja sekularisoitu tapa olla muslimi on kiehtova. Kyllä. Se heijastaa kokemusten monimuotoisuutta yhteisön sisällä. Muistin läheisen kaimani, 1100-luvun oppineen, joka arvosti tietoa. Se on mielenkiintoista. Hänen panoksensa yhteiskunnan hyväksi oli merkittävä. Täysin. On tärkeää tunnistaa uskomusten historiallinen konteksti. Kyllä. Menneisyyden ymmärtäminen voi auttaa meitä arvostamaan erilaisia näkökulmia tänään. Mielestäni on välttämätöntä edistää keskustelua näistä aiheista. Ehdottomasti. Avoimet keskustelut voivat lisätä ymmärrystä ja kunnioitusta. Haluaisin oppia lisää erilaisista tulkinnoista ja käytännöistä. Oppitunti 12. Hätävalmius. Pakkaan aina hätätarvikkeet ennen matkalle lähtöä. Se on fiksu idea. On tärkeää olla valmis kaikkeen. Täysin. Tarkistan myös mahdolliset tiesulut yllätysten välttämiseksi. Se on hieno pointti. Se voi säästää paljon aikaa ja stressiä tiellä. Kyllä. Ennakkosuunnittelu tekee matkasta paljon sujuvampaa. Yritän pitää muistilistaa matkoilleni, se auttaa minua pysymään järjestyksessä. Se on hyvä strategia. Minunkin pitäisi alkaa käyttää tarkistuslistaa. Se on todella hyödyllistä. Voit varmistaa, että et unohda mitään tärkeää. Ehdottomasti. Varmistetaan, että olemme hyvin valmistautuneita seuraavaan seikkailuun. Oppitunti 13. Huijaaminen urheilussa. Huijaavien urheilijoiden ongelma kuvastaa urheilun kulttuurista ja institutionaalista epidemiaa. Kyllä. Huumeiden käyttö on ehkä joissain piireissä niin normalisoitunut. Täsmälleen. Se herättää vakavia kysymyksiä oikeudenmukaisuudesta ja rehellisyydestä kilpailussa.
Mielestäni se on masentavaa niille, jotka harjoittelevat kovasti ja pelaavat sääntöjen mukaan. Täysin. Pettäminen heikentää urheiluhenkeä. Se on myös huono esimerkki nuorille urheilijoille, jotka katsovat näitä lukuja ylöspäin. Kyllä. Meidän on sen sijaan edistettävä rehellisyyden ja kovan työn kulttuuria. Olen samaa mieltä. Tämän ongelman ratkaiseminen vaatii kaikilta sidosryhmiltä yhteistä työtä. Toivotaan myönteisiä muutoksia tulevaisuudessa luottamuksen palauttamiseksi urheiluun. Oppitunti 14. Elämän oppitunteja. Elämämme opettaa meille, keitä me olemme, etkö usko? Täysin. Kirjoitin esseeni lopussa siitä, kuinka kokemukset muokkaavat meitä. Se on voimakas heijastus. Jotkut oppitunnit ovat kuitenkin olleet kovia. Kyllä, elämä voi olla vaikeaa, mutta nuo haasteet johtavat usein kasvuun. Olen samaa mieltä. Vastoinkäymisten kautta löydämme voimamme. Täsmälleen. Jokainen kokemus lisää syvyyttä luonteeseemme. On tärkeää ottaa nämä oppitunnit vastaan, vaikka ne olisivat vaikeita. Kyllä. Ne usein valmistavat meitä tuleviin haasteisiin. Uskon, että tarinojemme jakaminen voi auttaa muitakin oppimaan. Oppitunti 15. Oma työtila. Oma työtila kotona on ratkaisevan tärkeää tuottavuuden kannalta. Olen samaa mieltä. Se auttaa luomaan ammattimaisen ilmapiirin. Täsmälleen. Kun istun alas töihin, haluan tuntea olevani keskittynyt ja motivoitunut. Kyllä. Määrätty alue voi myös minimoida häiriötekijöitä. Olen huomannut, että luovuuteni virtaa paremmin, kun olen työtilassani. Se on totta. Se asettaa oikean sävyn asioiden hoitamiseen. Mielestäni tilan personointi voi myös tehdä siitä kutsuvamman. Täysin. Henkilökohtaisten yksityiskohtien lisääminen voi innostaa luovuuteen. Pyrin pitämään työtilani järjestyksessä ja sotkuttomana. Oppitunti 16. Kaunis maa. Löysin kauniin tontin, jonka toisella puolella oli laakso ja toisella puolella golfkenttä. Se kuulostaa upealta. Sen täytyy olla hyvä paikka rentoutua ja nauttia luonnosta. Täysin. Näkymät ovat henkeä salpaavat, varsinkin auringonlaskun aikaan. Voin kuvitella. Se olisi täydellinen paikka viikonloppumatkalle. Kyllä. Olen ajatellut rakentaa sinne pienen mökin. Se olisi ihanaa. Mökki todella parantaisi kokemusta. Se olisi loistava paikka perhejuhliin ja ulkoiluun. Ehdottomasti. Haluaisin rauhassa vetäytyä pois kaupungista. Suunnitellaanpa joskus vierailu kyseiseen maahan. Oppitunti 17. Tuoreet vihannekset. Se on hyvä idea. Minullakin on joitain ideoita. Ostetaan tuoreita vihanneksia ruoanlaittoa varten. Täysin. Tuoreet ainesosat tekevät niin eron maussa. Kyllä. Rakastan vierailla paikallisilla viljelijöiden markkinoilla parhaiden tuotteiden saamiseksi. Minä myös. Lajike ja laatu ovat yleensä paljon parempia.
Lisäksi on mukavaa tukea paikallisia maanviljelijöitä ja heidän yrityksiään. Täsmälleen. Tehdään lista tarpeistamme ennen kuin lähdemme. Hieno suunnitelma. Odotan innolla yhteistä ruoanlaittoa. Sama täällä. Se on hauska tapa nauttia tuoreista kasviksista. Oppitunti 18. Pantry Staples. Meidän pitäisi ehdottomasti varata ruokakomeron perustarvikkeita, kuten riisiä ja pastaa. Kyllä, ne ovat välttämättömiä. Niitä voi käyttää niin monessa eri ruuassa. Olen samaa mieltä. Tarvitsemme myös maitoa aamiaiseksi ja ruoanlaittoon. Täysin. Se on välttämätön muroissa ja leivonnassa. Mitä jos tekisimme listan muista välttämättömistä tavaroista? Hyvä idea. Meidän pitäisi sisällyttää myös tuotteita, kuten säilykkeitä ja mausteita. Kyllä. Hyvin varustetun ruokakomero tekee aterioiden valmistamisesta paljon helpompaa. Ehdottomasti. Se säästää aikaa kiireisinä viikkoina, kun tarvitsemme nopeita aterioita. Suunnitellaan ostosmatka tälle viikonlopulle saadaksemme kaiken tarvitsemamme. Oppitunti 19. Harjoittelu ja ruokavalio. Olen viime aikoina harjoitellut eri kuntoilun parissa. Se on hienoa. Entä ruokavaliosi? Teitkö muutoksia? Kyllä, olen keskittynyt syömään enemmän kokonaisia ruokia ja vähemmän prosessoituja tavaroita. Tuo kuulostaa fiksulta lähestymistavalta. Ravinto on todella tärkeää harjoitteluun. Täysin. Tunnen itseni energisemmäksi ja valmiimmaksi treenaamaan. Voin kuvitella. Millaisia ruokia olet lisännyt ateriaasi? Olen syönyt enemmän kasviksia, vähärasvaisia proteiineja ja täysjyvätuotteita. Se on tasapainoinen ruokavalio. Se on välttämätöntä palautumisen ja suorituskyvyn kannalta. Olen samaa mieltä. Olen oppinut, että se, mitä syön, vaikuttaa merkittävästi edistymiseeni. Oppitunti 20. Lisätietoa tarvitaan. Olen kiinnostunut projektista, mutta tarvitsen lisätietoja. Toki voin antaa sinulle esitteen, jossa on kaikki tarvitsemasi tiedot. Se olisi hienoa. Haluan ymmärtää tärkeimmät ominaisuudet ennen päätöksentekoa. Täysin. Esitteessä kuvataan hankkeen edut ja aikataulu. Täydellinen. On tärkeää tietää, mitä odottaa. Kyllä, ja voin vastata kaikkiin kysymyksiisi, kun olet tarkistanut sen. Arvostan sitä. Se todella auttaa, kun on joku asiantunteva puhuja. Tietenkin. Olen täällä varmistaakseni, että sinulla on kaikki tarvitsemasi tiedot. Kiitos. Käyn esitteen läpi ja palaan sinuun pian. Oppitunti 20. Ostosmukavuus. Rakastan vierailla alueella, jossa on useita kauppoja, joita yhdistää katto. Kyllä. Ostajien on niin kätevää tehdä kaikki ostoksensa sisällä. Täsmälleen. Se suojaa sinua säältä, kun selaat ympäriinsä. Täysin. Lisäksi se luo kodikkaan ostosilmapiirin. Löydän sieltä usein uusia kauppoja, joita en muuten olisi huomannut. Minä myös. On mukavaa tutustua erilaisiin kauppoihin ulkoilematta. Mielestäni se on loistava tapa viettää päivä, varsinkin talvella.
Ehdottomasti. Suunnitellaan pian ostosmatka sinne. Odotan sitä innolla. On hauskaa löytää uutta. Oppitunti 22. Matkasuunnitelman vapaus. Minulla oli täydellinen vapaus suunnitella oma reittini viimeisellä matkallani. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Oliko tiettyjä paikkoja, joissa halusit käydä? Kyllä. Keskityin historiallisiin kohteisiin ja kauniisiin maisemiin. Se on hienoa. On mukavaa räätälöidä matkasi kiinnostuksen kohteidesi mukaan. Täsmälleen. Pidin siitä, että minulla oli joustavuus tutkia omassa tahdissani. Oletko törmännyt odottamattomiin seikkailuihin matkan varrella? Kyllä, törmäsin paikalliseen festivaaliin, joka ei ollut listallani. Se on upeaa. Noista spontaaneista hetkistä tulee usein parhaita muistoja. Olen samaa mieltä. Luulen, että haluan aina paremman vapauden matkustaessani. Oppitunti 23. Kiinnostava opettaja. Muistan herra Alvinin luokan, hän sai historian näyttämään jännittävältä. Kyllä. Hän oli enemmän näyttelijä kuin opettaja, eikö niin? Täysin. Hänen innostuksensa todella herätti oppitunnit eloon. Rakastin, kuinka hän näytteli historiallisia tapahtumia, se teki niistä ikimuistoisia. Täsmälleen. Jos hän kuvaili taistelua, voit melkein tuntea jännityksen. Olen samaa mieltä. Hänen tarinankerrontakykynsä piti meidät kaikki sitoutuneina ja kiinnostuneina. On hämmästyttävää, kuinka intohimoinen opettaja voi herättää rakkauden oppimiseen. Ehdottomasti. Luulen, että hänen lähestymistapansa inspiroi monia meistä tutkimaan historiaa pidemmälle. Toivon, että useammilla opettajilla olisi samaa energiaa ja luovuutta. Oppitunti 24. Muutto Williamsburgiin. Tiesitkö, että pääkaupunki siirrettiin läheiseen Williamsburgiin? Kyllä. Williamsburg oli tärkeä kaupunki siirtomaa-Amerikalle. Täsmälleen. Sillä oli tuolloin keskeinen rooli politiikassa ja kulttuurissa. Minusta on kiehtovaa, kuinka siitä tuli koulutuksen ja kaupan keskus. Täysin. Siellä oleva arkkitehtuuri heijastaa sen historiallista merkitystä. Haluaisin vierailla ja nähdä kunnostetut rakennukset ja museot. Kyllä. Williamsburgin läpi käveleminen tuntuisi siltä kuin astuisi ajassa taaksepäin. Olen samaa mieltä. On tärkeää arvostaa kansaamme muovannutta historiaa. Suunnitellaan matka sinne tutkiaksemme sen rikasta perintöä. Oppitunti 25. Strategisten kumppanuuksien merkityksen ymmärtäminen. Strategiset kumppanuudet ovat välttämättömiä liiketoiminnan kasvun ja innovaatioiden edistämiselle. Ehdottomasti yhteistyö muiden organisaatioiden kanssa voi avata uusia markkinoita ja resursseja. Yksi keskeinen etu on asiantuntemuksen jakaminen, mikä voi tehostaa tuotekehitystä. Kyllä, vahvuuksien yhdistäminen johtaa innovatiivisempiin ratkaisuihin asiakkaille. Lisäksi kumppanuudet voivat vähentää uusille markkinoille pääsyyn liittyviä riskejä. Se on totta, resurssien jakaminen voi tehdä laajennuksista hallittavampia ja kustannustehokkaampia. Säännöllinen viestintä ja yhdenmukaiset tavoitteet ovat ratkaisevan tärkeitä kumppanuuksien onnistumiselle. Juuri sen varmistaminen, että molemmat osapuolet hyötyvät yhteistyöstä, vahvistaa suhdetta.
Lopulta strategiset kumppanuudet voivat johtaa kestäviin kilpailuetuihin. Oppitunti 26. Hyvä kansalainen. Muuttavat olla hyvä kansalainen edellyttävät usein enemmän työtä. Kyllä, olen samaa mieltä. Jotkut ihmiset palvelevat yhteisöään antamalla aikaansa vapaaehtoiseksi. Täsmälleen. Auttaminen paikallisissa turvakodeissa tai ruokapankeissa on valtava ero. Se todella tekee. Yhteisöpalvelu edistää yhteyden ja tuen tunnetta. Lisäksi se voi olla palkitseva kokemus asianosaisille. Täysin. Se on loistava tapa tavata uusia ihmisiä ja oppia toisiltaan. Mielestäni meidän pitäisi löytää tapa osallistua yhteisöömme. Kuulostaa ihanalta idealta. Etsitään yhdessä vapaaehtoistyömahdollisuuksia. Kyllä. On tärkeää antaa takaisin ja vaikuttaa myönteisesti. Oppitunti 27. Yhteyslento. Minulla on jatkolento. Vain tauko täällä parin tunnin ajan. Kuulostaa kiireiseltä. Kiirehditkö seuraavalle portillesi? Kyllä, mutta minulla on tarpeeksi aikaa napata nopea välipala ennen koneeseen nousua. Se on hyvä. Lentokentät voivat olla ylivoimaisia, etenkin kiireisinä aikoina. Täysin. Tunnen itseni aina hieman stressaantuneeksi matkoillani. Ymmärrän. Se auttaa suunnittelemaan etukäteen ja tietämään, minne sinun täytyy mennä. Täsmälleen. Matkustatko usein työn tai vapaa-ajan takia? Matkustan satunnaisesti ja yritän aina nauttia välilaskuista, kun mahdollista. Se on fiksu lähestymistapa. Se tekee matkasta vähemmän väsyttävän. Oppitunti 28. Viikonloppusuunnitelmat. Tämä viikonloppu kuulostaa mahtavalta. Minne meidän pitäisi mennä? Entä kansallispuisto? Se on aina kaunista tähän aikaan vuodesta. Se on upea idea. Rakastan viettää aikaa luonnossa. Minä myös. Voimme patikoida joitain polkuja ja nauttia piknikistä. Täysin. Raitis ilma virkistää kiireisen viikon jälkeen. Kyllä. Lisäksi on niin monia luonnonkauniita paikkoja valokuvaamiseen. Pakkaamme välipaloja ja juomia seikkailuamme varten. Hyvä suunnitelma. Tuon voileipiä ja hedelmiä. Täydellinen. En malta odottaa, että pääsen rentoutumaan ja tutkimaan puistoa kanssasi. Oppitunti 29. Saapuminen aikaisin. On tärkeää päästä lentokentälle ajoissa, eikö niin? Kyllä, olen samaa mieltä. On suositeltavaa saapua vähintään 2 tuntia ennen lentoa. Täsmälleen. Tämä antaa sinulle aikaa kirjautua sisään ja käydä turvatarkastuksen läpi. Lisäksi se auttaa vähentämään stressiä ja mahdollistaa odottamattomat viivästykset. Täysin. Olen saanut osani lähipuheluista lentojen kanssa. Sama täällä. Siksi rakennan aina ylimääräistä aikaa matkustaessani. Älykäs ajattelu. On parempi rentoutua portilla kuin kiirehtiä. Ehdottomasti. Ja joskus voit nauttia mukavan aterian ennen koneeseen nousua. Kyllä. Pidän siitä, että minulla on aikaa rentoutua ennen lentoa.
Oppitunti 30. Sisältömarkkinointistrategia. Mielestäni meidän pitäisi keskittyä sisältömarkkinointiin saadaksemme yleisömme tehokkaasti mukaan. Se on vankka suunnitelma. Laadukas sisältö voi todella herättää huomion. Täysin. Kyse on arvon luomisesta katsojillemme. Kyllä. Informatiivinen ja viihdyttävä sisältö voi rakentaa luottamusta ja uskollisuutta. Olen samaa mieltä. Meidän pitäisi pohtia erilaisia formaatteja, kuten videoita tai blogeja. Hieno idea. Formaattien sekoittaminen voi pitää yleisömme kiinnostuneena. Täsmälleen. Voisimme myös hyödyntää sosiaalista mediaa tavoittaaksemme laajemman yleisön. Kyllä. Yhteistyö seuraajien kanssa voi luoda yhteisöllisyyden tunnetta. Piirretään sisältöstrategiamme ja asetetaan joitain tavoitteita. Oppitunti 31. Luovat harrastukset. Olen samaa mieltä. Lisäksi se on hauska ja edullinen harrastus vapauttaa luovuutemme. Täysin. On niin monia tapoja ilmaista itseämme taiteellisesti. Kyllä. Olipa kyseessä maalaus, askartelu tai kirjoittaminen, kaikella on merkitystä. Täsmälleen. Rakastan sitä, kuinka luovat harrastukset voivat myös olla rentouttavia. Ne todella auttavat lievittämään stressiä ja tuovat iloa elämäämme. Mielestäni jokaisella pitäisi olla luova kanava tutkittavaksi. Ehdottomasti. Se rohkaisee meitä ajattelemaan laatikon ulkopuolella. Lisäksi on hauskaa jakaa luomuksemme ystävien ja perheen kanssa. Olen samaa mieltä. Suunnitellaan pian askartelupäivä, jotta voimme yhdessä työstää projekteja. Oppitunti 32. Festivaalin paikat. Nämä festivaalit järjestetään yleensä eri paikoissa joka vuosi. Kyllä. Se pitää asiat jännittävänä ja mahdollistaa uusia kokemuksia. Täsmälleen. Jokaisella paikalla on ainutlaatuinen tunnelma ja viehätys. Rakastan sitä, kuinka festivaaleilla voidaan esitellä paikallista kulttuuria ja perinteitä. Täysin. Se on loistava tapa oppia erilaisista yhteisöistä. Lisäksi ruoka, musiikki ja aktiviteetit tekevät siitä aina ikimuistoisen. Ehdottomasti. Nautin festivaaleilla kokeilemasta uusia ruokia eri keittiöistä. Minä myös. Se on kuin kulinaarinen seikkailu yhdessä paikassa. Katsotaan tulevien festivaalien aikataulu alueellamme. Oppitunti 33. Kulinaariset haasteet. Astiat olivat uskomattomia. Maut olivat aivan uskomattomia. Se kuulostaa herkulliselta. Oliko ruoanlaiton aikana haasteita? Kyllä, oli muutamia hankalia hetkiä, etenkin ajoituksen ja lämpötilojen suhteen. Voin kuvitella. Ruoanlaitto voi olla aika tasapainottavaa toimintaa. Täsmälleen. Mutta se kannatti, kun kaikki sujui täydellisesti. Se on paras tunne. On ilahduttavaa nähdä kovan työn tuottavan tulosta. Täysin. Opin paljon makuista ja tekniikoista prosessin aikana. Haluaisin joskus kuulla lisää ruoanlaittokokemuksestasi. Jaan mielelläni. Suunnitellaan pian yhteinen ruoanlaitto. Oppitunti 34. Eiffeltorni. Kyllä,
Näin Eiffeltornin Pariisissa, ja se oli henkeä salpaava. Vau! Mitä ajattelit, kun näit sen ensimmäisen kerran? Olin hämmästynyt sen koosta ja monimutkaisesta rautatööstä. Voin kuvitella. Menitkö näköalatasannelle? Kyllä, näkymä ylhäältä oli uskomaton. Voit nähdä koko kaupungin. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin kokea sen jonain päivänä. Sinun pitäisi ehdottomasti. Tunnelma tornin ympärillä on myös maaginen. Olen kuullut, että myös lähellä olevat puutarhat ovat kauniita. He ovat. Se on täydellinen paikka rentoutua tornissa käynnin jälkeen. Oppitunti 35. Verkoston laajentaminen. Lisäksi se auttaa laajentamaan ammatillista verkostoamme mahdollisten mahdollisuuksien löytämiseksi. Se on totta. Verkostoituminen voi todella avata ovia urallamme. Täsmälleen. Uusien ihmisten tapaaminen voi johtaa yhteistyöhön ja projekteihin. Olen huomannut, että tapahtumiin ja työpajoihin osallistuminen on loistava tapa pitää yhteyttä. Kyllä. Alallamme tekeminen muiden kanssa voi johtaa arvokkaisiin oivalluksiin. Olen samaa mieltä. On tärkeää rakentaa suhteita toimialallamme. Lisäksi se voi johtaa mentoroineiti mahdollisuuksiin, jotka ovat korvaamattomia. Täysin. Kokeneiden ammattilaisten oppiminen voi nopeuttaa kasvuamme. Otetaan tavoitteeksi osallistua useampaan verkostoitumistapahtumiin tänä vuonna.